koittaa nyt hypätä tosta. Tosta koittaa hypätä tohon. Tonne koittaa hypätä. Tää on ihan hullu tää. Tää koittaa hypätä niinku johonkin tohon. Kattokaa nyt. Äijä on oikeesti ihan vitsi hullu. Tää äijä. Nyt vedä täysiä! Nyt tää äijä taas koittaa. Se koittaa niinku jostain legit. No se koittaa siihen missä se on. Se koittaa niinku suunnilleen hypätä. Se koittaa niinku hypätä tuolta. Tuolla näkyy se äijä. Tää äijä koittaa nyt vetää jotain hullua. Menikö pieleen? Ei lähetä YouTubeen. Nyt tää äijä taas koittaa jotain ihan hullu. Tää koittaa tehdä jotain. Nyt tää äijä oikeesti koittaa. Tää äijä koittaa. Se muka sanoo, että se on muka liian liukas. Oi! Nyt meni hyvin. Lähetään YouTubelle. Joo. Nyt kuvataan. Nyt se koittaa. Bang, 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 bang. Ja nyt bang! Hullu äijä. Hyvä, kiitos kuvaaja. Kivaa.